on tämä aluevaltuuston kokous. Tänään meillä on erittäin isoja asioita ja jossain määrin voidaan sanoa, että historiallinen kokous, koska näin suuria päätöksiä, kun me teemme näistä sopimusten siirrosta ja omaisuuksien siirtämisestä, niin ei valtuustossa varmaan tulla enää käsittelemään, että nämä on historiallisen suuria, vaikka nämä pohjautuu lainsäädäntöihin ja kunnissa tehtyihin päätöksiin jo aiemmin, että tämä on kokonaisuus, joka synnyttää tätä hyvinvointialuetta. Meillä on myös tänään valtuustossa hyvin esitellään talouden raamituksia ja meillä on myöskin sitten esittelyä näistä, miten asiat menee ja ne näyttää menevän ihan hyvin. Resurssipula meillä on ja tässä valmistelussa ja varmasti osittain tämä meidän täytyy resurssia saada vahvistettua ja se on tässä niin kuin työn alla. Mä itse olen täällä nyt etänä ja avasin tämän kokouksen. Mä sain eilen aamulla koronapositiivisen tuloksen ja olen nyt kotona ja ajattelin niin, että tämän alkutoimien osalta niin hoitaisin sitä täältä ja sitten, koska sihteeristä ja valtaosa valtuutetuista on siellä ja esittelyt, niin olisi hyvä, että se kokouksen ohjaus toimisi sieltä valtuustosalista ja näin ollen niin olisi hyvä, että varapuheenjohtaja Anna-Kaisa Ikonen hoitaisi tätä kokousta eteenpäin. Itse jään tähän kokouksen osallistujaksi etänä ja tällä tavalla niin sitten pystyn seuraamaan ja osallistumaan kokoukseen. Tämä on niin kuin, järjestelytään varmaan parempi niin, että mä yrittäisin täältä sitä tehdä. Ja pyytäisinkin nyt Anna-Kaisaa tulemaan johtamaan puhetta ja ottamaan tämä kokous haltuun. Ja vielä kerran kaikille tervetuloa tähän kokoukseen. Näyttää, että siellä on 3/4 porukkaa, 1/4 on täällä etänä, noin karkeasti ottaen, mutta kohta se selviää, kun nimenhuuma tulee. Näillä sanoilla kokous on avattu ja sitten Anna-Kaisa, ole hyvä. No niin, hyvät ystävät, kopautetaan nyt vielä virallisesti nuijalla täältä näin salin puolelta kaikki tervetulleiksi. Eli meillä nyt virallisesti sitten aluevaltuuston toinen kokous on avattu. Ja aluksi pyydän kaikki salissa olijat huomioimaan terveysturvalliset käytännöt ja käyttämään kokouksessa maskia. Meillä on tällä hetkellä edelleen täällä koronatilanne päällä ja varmasti on meidän kaikkien kannalta mukavaa, jos voidaan huomioida toiset läsnäolijat. Ja kuten tässä äsken kuultiin, niin puheenjohtaja Lyly on pyytänyt varapuheenjohtajana itseäni pitämään tässä kokouksessa tämän nuijan varresta kiinni ja toimimaan puheenjohtajana ja tämä lienee ok näin toimien. Eli aluevaltuuston kokous on todettu avatuksi. Ennen nimehuudon suorittamista sihteeri toteaa etukäteen tulleet esteilmoitukset ja tilalle tulevat varavaltuutetut. Sihteeri, olkaa hyvä. Esteen ovat etukäteen ilmoittaneet valtuutetut Mikko Aaltonen, Iiris Suomela, Arja Laitinen, Taru Tolvanen ja Veikko Vallin. Ja Aaltosen paikalle saapuu Sinikka Torkkola, Suomelan paikalle saapuu Maija Kajaan, Laitisen paikalle saapuu Marika Alaherttuala, Tolvasen paikalle saapuu Lotta Hamari ja Valliinin paikalle saapuu Arto Grönruus. Kiitoksia. Ja seuraavaksi suoritetaan nimehuuto. Nimehuuto suoritetaan siten, että sihteeri käy aluevaltuutettujen nimilistan läpi aakkosjärjestyksessä. Nimehuuto suoritetaan kokousjärjestelmiä käyttäen siten, että varsinaiset valtuutetut ja tilalle tulevat varavaltuutetut liittyvät Virre-kokoustyötilaan. Tämän lisäksi valtuutetut ja tilalle tulevat varavaltuutetut liittyvät kokoukseen Teams-sovelluksen kautta, joka mahdollistaa ääni- ja videoyhteyden. Nimehuuto suoritetaan siten, että valtuutettu ja sijaan kutsuttava varavaltuutettu avaa kameran jo edeltävän valtuutetun puhuessa ja mikrofonin oman vuoron kohdalla ja sanoo rauhallisesti valtuutettu tai varavaltuutettu oma nimi paikalla. Ja tämän jälkeen sulkee kameran ja mikrofonin. Valtuustosalissa paikalla oleva valtuutettu tai tilalla oleva varavaltuutettu sulkee tietokoneensa kameran ja mikrofonin koko kokouksen ajaksi, niin ääni ei kierrä täällä. Omalla vuorollaan salissa oleva valtuutettu nousee seisomaan ja vastaa kuuluvalla äänellä valtuutettu oma nimi paikalla. Ja näillä ohjeilla voinemme edetä, niin nimenhuuto alkaa.
Aaltonen Mikko, este, tilalla Sinikka Torkkola. Sinikka Torkkola, varavaltuutettu, paikalla etänä. Aleksovski Atanas. Valtuutettu Aleksovski paikalla. Andersson Jari. Bergbom Miko. Dundärjärvinen Aila. Haapa-Aho Olga. Valtuutettu Mika Alatvekilla. Hakanen Pertti. Valtuutettu Hakanen Pekola. Hanhela Milka. Valtuutettu Hanhela paikalla. Heiska Mauri. Valtuutettu Heiska paikalla. Hiltunen Karimatti. Valtuutettu Karimatti Hiltunen paikalla. Holli Kaija. Valtuutettu Kaija paikalla. Holma Hanna. Hänninen Iina. Ikonen Anna-Kaisa. Nyt ei toimi täältä näin, mutta paikalla. Ivanov Antti. Joo, valtuutettu Antti Ivanov paikalla. Jarva Marko. Valtuutettu Jarva paikalla. Saammeko kuvan? Löytyykö Jarva Marko kuva? Kiitos. Kiitos. Jokinen Jenni. Valtuutettu Jokinen paikalla. Jokinen Tarja. Jussila Mauri. Valtuutettu Mauri Jussila paikalla. Jussila Perttu. Jäntti Aleksi. Järvinen Pekka. Valtuutettu Järvinen paikalla etänä. Kaartinen Sirja. Kaivonen Kirsi. Valtuutettu Kaivonen paikalla. Kaleva Lassi. Valtuutettu Lassila. Kampman Ulla. Valtuutettu Kampman paikalla. Kinnari Mia. Valtuutettu Mia Kinnari paikalla. Kinnunen Jari. Valtuutettu Jari Kinnunen paikalla. Kontula Anna. Valtuutettu Korpio Anitta. Kostiainen Leena. Valtuutettu Kostiainen paikalla. Kuismanen Riitta. Valtuutettu Riitta Kuismanen paikalla. Kumlander Joni. Valtuutettu Kumlander. Kummola Kalervo. Valtuutettu Kummola paikalla. Kunnari Kukka. Valtuutettu Kunnari paikalla. Kymäläinen Sami. Valtuutettu Kymäläinen paikalla. Kähönen Karoliina. Valtuutettu Kähönen paikalla. Laine Hanna. Valtuutettu Hanna Laine paikalla. Laitinen Arja Este tilalla Alaherttuala Lotta. Anteeksi. Joo, kiitos. Kiitos. Leino Iida. Valtuutettu Leino paikalla. Luokaskorpi Johanna. Valtuutettu Johanna Luokaskorpi paikalla. Lyly Lauri.
Valtuutettu Lyly paikalla. Lähdeniemi Linda. Mankkinen Leena. Valtuutettu Leena Mankkinen paikalla. Minkkinen Minna. Valtuutettu Minkkinen paikalla. Mustakallio Jaakko. Valtuutettu Mustakallio paikalla. Myllymäki Klaus. Mäkinen Aakula Marjo. Niemi Veijo. Niemi Veijo paikalla. Nurminen Ilmari. Valtuutettu Nurminen paikalla. Saammeko kuvan vielä, valtuutettu Nurminen? Pitäisi näkyä. Kiitos, näkyy. Nyman Anne. Ojares Juho. Valtuutettu Ojares paikalla. Ollila Riitta. Paloniemi Erkki. Valtuutettu Paloniemi paikalla. Pelkonen Erja. Valtuutettu Pelkonen paikalla. Petäkoski Hult Tuula. Valtuutettu Petäkoski Hult paikalla. Pursiainen Sirpa. Pylsy Katariina. Repo Sirpa. Valtuutettu Repo paikalla. Saarela Leena. Leena Saarela on paikalla, mutta valitettavasti kameraa on vielä tehtävä. Emme saa nyt valtuutettu Saarelan kuvaa. Voidaan katsoa tuossa sitten vielä myöhemmin, mutta ääniyhteys oli. Yritän uudestaan toisella koneella hetken kuluttua. Selvä. Sangervo Julia. Valtuutettu Sangervo Julia. Sarvijärvi Minna. Valtuutettu Sarvijärvi paikalla. Sasi Ilkka. Paikalla. Schulze Steinen Petra. Onko valtuutettu? Valtuutettu Schulze-Steinen Petra paikalla. Mikrofoni on tässä ongelmia. Kiitos. Kiitos. Sikala Touko. Valtuutettu Sikala Touko paikalla. Sireen Jouni. Valtuutettu Sireen paikalla. Suomela Iiris tällä hetkellä este. Tilalla Kajaan Maija. Taina Anneli. Valtuutettu Taina paikalla. Tanu Sari. Tolvanen Taru on estynyt ja tilalla Lotta Hamari. Varavaltuutettu Hamari paikalla. Tresbeck Jokka. Valtuutettu Jokka Tresbeck paikalla. Turunen Kauko. Valtuutettu Turunen paikalla. Vallin Veikko Este. Tilalla Grönruus. Valtuutettu Grönruus. Varavaltuutettu Grönruus paikalla. Veijola Mervi. Valtuutettu Veijola paikalla. Vigelius Joakim. Viikman Sofia. Valtuutettu Viikman paikalla. Saammeko myös kuvan, valtuutettu Viikman? Kiitos, näkyy. Virkamäki Markku. Virtanen Kari. Veslin Tiina.
Ja saammeko vielä kuvayhteyden Saarela Leena? Valtuutettu Saarela. Valtuutettu Saarela paikalla. Näkyykö? Kyllä näkyy, kiitos. Kiitos. Valtuuston vahvuus 79. Kiitoksia. Ja nimenhuuto päättyy. Ja kuten tässä todettiin, niin suoritetun nimenhuudon perusteella paikalla on 79 valtuutettua ja poissa ei ole yhtäkään. Eli valtuuston vahvuus on 79. Ja kokouksen kulun varmistamiseksi totean vielä, että kaikki kokousta koskeva kirjallinen kommentointi, puheenvuoropyynnöt ja äänestykset käydään kokousjärjestelmä Virrestä. Meitä oli ilmeisesti pari täällä, jolla nyt tämä järjestelmä ei toimi, mutta katsotaan ne sitten, me saadaan ne tuonne varmasti lisättyä sitten, jos haasteita ja äänestyksiä tulee tältä osin. Mikäli poistutte kokouksesta kesken kokouksen, niin kirjautukaa ulos kokousjärjestelmä Virrestä ja ilmoittakaa poistumisenne henkilökohtaisesti sihteeristölle. Näin. Sitten siirrytään pykälään 20 ja todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Hyvinvointialuelain 108 pykälän mukaan aluevaltuusto on päätösvaltainen, kun vähintään 2/3 valtuutetuista on läsnä. Läsnä oleviksi katsotaan myös ne toimielimen jäsenet, jotka osallistuvat kokoukseen sähköisesti. Pirkanmaan hyvinvointialueen hallintosäännön 108 pykälän mukaan kokouskutsu lähetetään ensisijaisesti sähköisellä viestillä vähintään 5 kalenteripäivää ennen kokousta jäsenille ja muille, joilla on läsnäolo-oikeus tai velvollisuus. Kokouskutsu on toimitettu aluevaltuutetuille sähköpostitse 25.3.2022 ja kokouksesta on tiedotettu yleisessä tietoverkossa hyvinvointialueen verkkosivustolla 25.3.2022. Esityslistan liitteineen on tallennettu 25.3.2022 sähköiseen kokoustyötilaan Virreen. Esityslista on julkaistu yleisessä tietoverkossa hyvinvointialueen verkkosivustolla 25.3.2022. Koska tämän kokouksen kokouskutsu on toimitettu esityslistan mukana valtuutetuille vähintään 5 päivää ennen kokousta, ja kun saapuvilla on vähintään 2/3 valtuuston vahvuudesta, julistan tämän kokouksen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Siirrymme pykälään 21. Pöytäkirjan tarkastajat. Valitaan 2 pöytäkirjan tarkastajaa. Pöytäkirja on tarkastettavana ja sähköisesti allekirjoitettavana torstaina 31.3. Jos pöytäkirjan tarkastajaksi esitettävä valtuutettu tietää olevansa estynyt suorittamasta tarkastusta tai tietää joutumansa poistumaan tästä kokouksesta ennen sen päättymistä, ilmoittakoot siitä puheenjohtajalle nyt heti. Valitaan ensin 2 pöytäkirjan tarkastajaa tarkastamaan tästä kokouksesta laadittu pöytäkirja. Pöytäkirjan tarkastusvuorossa ovat Jari Andersson ja Aila Dundar-Järvi. Sopiiko teille pöytäkirjan tarkastus? Hienoa. Entäs Jari Andersson? Hienoa. Ja varalla ovat Olka Haapaoho ja Pertti Hakanen. Sopiiko teille varalla? Puheenjohtaja sopii Haapaoholle. Hienoa. Sopii myös Haapaoholle. Mainiota. Eli kerralla löytyi tarkastustiimi. Eli pöytäkirjan tarkastajiksi valittiin ja varatarkastajiksi valittiin edellä mainitut. Sitten siirrymme pykälään 22, aluevaltuuston läsnäolo- ja puheoikeudet. Myönnetään läsnäolo-oikeus tämän kokouksen ajaksi seuraaville henkilöille. Myönnetään läsnäolo- ja puheoikeus viestintäjohtaja Elina Kinnuselle, VT-hyvinvointialuejohtaja Jukka Alasentielle, muutosjohtaja Jaakko Herralalle sekä talouden valmistelukokonaisuuden johtaja Mikko Hannolalle. Lisäksi myönnetään läsnäolo-oikeus kokoussalissa oleville pöytäkirjapitäjille ja teknisille sihteereille. Tämä voitaneen hyväksyä ja hyväksytty. Siirrymme pykälään 23. Valtuutetuille tiedoksi tuotavat asiat. Talouden valmistelukokonaisuuden johtaja Mikko Hannola esittelee meille tilannekatsauksen Pirkanmaan hyvinvointialueen talousarviosta ja rahoituksesta. Esitysmateriaali on tallennettu teille sähköiseen työtilaan oheismateriaaliksi. Mikko, ole hyvä.
olemaan sitten samassa tahdissa. Mutta otatko, Katri, vähän eteenpäin sinne varsinaisen esityksen alkuun. Ja ajatus on siis käydä ihan muutamalla sanalla taustaa ihan tuohon kokonaistason hyvinvointialueen, mistä rahoitus tulee, ja sitten vähän miltä se meillä Pirkanmaalla näyttää, ja sitten käydään läpi meidän investointisuunnitelmia ja myös vähän talousarviovalmisteluprosessia. Tässä nyt ensimmäisenä kuvana varmaan isolle osalle jo tuttukin lähtee oikeastaan kronologisesti tuolta vasemmalta oikealle päin, että mistä tässä sosiaali- ja terveyspalveluiden ja pelastuspalveluiden siirrossa on kyse. Eli siellä vasemmalla näkyy kuntien vanhat kustannukset näihin kokonaisuuksiin. Ja sitten siitä leikkaantuu tuommoinen 20,6 miljardin kokoinen laatikko pois, joka siirretään kuntien vastuulta pois hyvinvointialueiden vastuulle. Että oikeastaan tuossa kohtaa se siirtyy valtiolle, joka sitten jakaa sen hyvinvointialueille eri laskentaperusteilla. Ja se jatkuu tuonne oikeaan suuntaan, eli tuo oikean reunimmainen kuva kertoo siitä, että tuo 20,6 miljardia siirtyy ikään kuin sinne hyvinvointialueen rahoituksen pohjaksi, ja koska se on tietysti historiatietoa, niin siihen lisätään päälle palvelutarpeen kasvuun liittyviä tietoja, ja sitten hyvinvointialueen hintaindeksi hyvinvointialueiden, eli se on yhteinen kaikille hyvinvointialueille. Ja sitten jos tulee jotain mahdollisia tehtävänmuutoksia. Sitten jos mennään eteenpäin, niin kun ne on siirretty, äskeinen kuva koski kaikkia hyvinvointialueita yhteensä, niin ne jaetaan sitten hyvinvointialueiden välillä valtion taholta näillä seuraavilla periaatteilla. Ensinnäkin tuossa ylhäällä näkyy suhteelliset osuudet, että paljonko menee sote-tehtäville ja kuinka paljon menee pelastustoimen rahoitukselle. Eli hyvin suuri osa tästä kokonaisuudesta liittyy tuohon soteen. Ja se sote jaetaan sitten näillä määräytymistekijöillä hyvinvointialueiden välillä. Ja siellä merkittävästi isoin tekijä on tuo sote-palvelutarvekerroin, joka siis indikoi sitä palvelun tarvetta, kuinka paljon milläkin hyvinvointialueella on väestöpohjansa nähden. Eli mitä ikään kuin sairastavampi väestö, niin sitä suurempi palvelutarve ja tätä kautta myös se otetaan huomioon siinä rahojen jaossa. Toinen merkittävä komponentti siellä on tuo asukasperusteisuus. Muut on sitten hyvin pieniä osuuksia. Pelan osalta taas asukasperusteisuus on merkittävästi isoin tekijä. Ja nyt tässä on ehkä hyvä tunnistaa se, että tämä on se normaali tuleva toimintamalli, mutta tässä ensimmäisenä vuonna rahoitus jaetaan kuitenkin semmoisen siirtymätasauskomponentin vuoksi lähinnä niin kuin vanhoihin kustannustasoihin perustuu. Eli Pirkanmaan pohja perustuu siihen, että kuinka paljon Pirkanmaalla oli sote-kustannukset. Ei vielä tuo laskennallinen osuus. Jatkossa mennään koko ajan enemmän sitä laskennallista kohden. Sitten jos mennään Pirkanmaan sisäisesti katsomaan, että miltä se meidän talous rupeaa näyttää, niin ensinnäkin tietysti sanon, että nämä luvut on noin lukuja ja muuttuu moneen kertaan vielä, eli VM:ltä esimerkiksi tulee 3 kertaa tänä vuonna vielä päivitystä noihin lukuihin, mutta tästä saa nyt suuruuskuva, että minkä kokoisista luvuista on kyse. Eli valtion yleiskatteellinen rahoitus, jota äsken kuvasin, on noin 2 miljardia meillä tällä hetkellä. Nyt kun luvut päivittyy, niin se siitä vielä muuttuu. Ja yleiskatteellinen tarkoittaa tässä sitä, että me saadaan itse sitten hyvinvointialueen sisällä tai teidän johdolla tietenkin niin ohjata sitä niille palveluille tai niille kokonaisuuksille, jotka hyvinvointialueen sisällä parhaaksi ja vaikuttavimmaksi katsotaan. Sitten meitä on muutama muu tuommoinen merkittävä komponentti tuon valtionrahoituksen lisäksi. Ja aloitan tuosta oikealta reunalta, noin muilta hyvinvointialueilta tulevat noin 100, ehkä 140 miljoonaa euroa. Nämä liittyy siis esimerkiksi vapaan hoitopaikan valinnan potilaisiin tai ylipäätään, jos hoidetaan toisen hyvinvointialueen potilaita. Tuon verran me on laskettu, että Pirkanmaalla kävisi muilta hyvinvointialueilta vuoden aikana euromääräisesti asiakkaita. Ja sitten toisessa reunassa on asiakasmaksut, noin 150 miljoonan potti. Eli sen verran tästä koko rahoituksesta kerätään suoraan palveluiden käyttäjiltä. Se on noin 6-7% tuosta kokonaisuudesta. Sitten tuolla on jotain muutamia muita
muita eriä, jotka on euromääräisesti aika pieniä näihin verrattuna, mutta tietysti niin kuin, kun ollaan yliopistollinen alue, niin toi tutkimus- ja opetuskomponentti on esimerkiksi kuitenkin ihan olennainen, ja toivotaan, että se nimenomaan pysyy tämmöisenä erillisrahoituskomponenttina, eikä kuuluisi tuohon yleiskatteelliseen kaikkien hyvinvointialueiden välillä jaettavaan. Sitten toiseen suuntaan, tuossa äsken näkyi se kokonaisuus, että mistä se raha, jolla hyvinvointialueella toimitaan, niin tulee, niin tässä näkyy suurin piirtein niin kuin koko luokissa, että mihin se hyvinvointialueella menee. Merkittävin komponentti siellä on noin henkilöstökulut, ne on noin miljardin verran tästä. Ja ehkä semmoinen hyvä tunnistettava asia me versus muut hyvinvointialueet on varmaan semmoinen, että meillä toi henkilöstökustannusten osuus on vähän pienempi kuin muilla keskimäärin, johtuen siitä, että meillä on aika paljon noita yhtiöratkaisuja tässä taustalla. Ja sama asia näkyy sitten noissa asiakaspalveluiden ostoissa, eli ne on semmoinen komponentti, että kun me ostetaan niitä kokonaisia palveluita jonkun muun tekemänä, niin ne näkyy asiakaspalveluostot niin kuin terminologian alla, ne on noin 500 000 tässä, eli sinne tulee vaikka, jos me ostetaan meidän omilta yhtiöiltä, Coxalta tai Sydänsairaalalta palveluita, tai sinne tulee myös palvelut, jos meidän asiakkaita käy muilla hyvinvointialueilla hoidossa, tai sinne tulee myös yksityisiltä ostetut palvelut. Et jos haluaa niin kuin pohtia, että kuinka paljon meillä on itse tuotetun palvelun suhde ostopalveluihin, niin tuosta sitä voi jonkin verran päätellä. Tuolla on toki paljon muutakin palveluostoa, niin kuin materiaaleja, labroja, ICT:tä, kaikkea niin kuin tukipalveluihin liittyvää ulkoista palveluostoja, jotka näkyy tuossa muut palveluostot laatikossa, mutta ne on ikään kuin semmoisia, että ne sisältyy sitten siihen meidän omaan palvelutuotantoon kustannustekijänä. Ehkä tästä oleellista nähdä sitten vielä lisäksi tuolta alhaalta toi investointitarpeet, joihin mä palaan kyllä myöhemmin, mutta ne tietysti kun on investointeja, niin niihin on vähän erilaista käsittelyä ja ne rahoitetaan osittain lainarahalla ja ehkä oleellista on tuo suuruus 830 miljoonaa, joka tällä hetkellä näyttäytyy vuosille 2023-2027, eli 165 miljoonaa per vuosi. Tässä nopeasti tämmöinen katsaus suht tuoreita lukuja maaliskuulta, että missä me ollaan ikään kuin koko valtakunnan mittakaavassa näissä sote-nettokustannuksissa. Ollaan jonkin verran tuolla vasemmalla puolella, eli alle keskiarvon euroa per asukas vertailuissa, mutta hyvin lähellä tuota keskiarvoa. Eli meidän luvut osuu, kun mä puhuin äsken siitä siirtymätasauksesta, niin aika lähelle kuitenkin sitten sitä laskennallistakin osuutta. Se on ehkä myös hyvä huomioida näistä kuvista, että aika lailla tuolla vasemmassa reunassa on näitä isoja toimijoita ja sitten tuolla oikeassa kalleimmassa reunassa on vähän harvaan asutumpia ja ehkä ikääntyneempiä alueita. Vaihdatko seuraavaan? Sitten äsken oli sote, niin tässä näkyy Pelan osalta samat vertailut ja hyvin samantyyppisesti näyttäydytään pikkasen keskiarvon vasemmalla puolella ja peruslogiikka tässä muutenkin on aika lailla samanlainen, että isommat alueet on melkein täällä vasemmalla ja pienemmät enemmän tuolla oikealla. Sitten tässä näkyy, tämä ei ole Pirkanmaata, tämä on kaikkia alueita yhteensä koskeva nettokustannusten kehitys. Otin sen oikeastaan tuohon kuvaamaan kahta asiaa, että siinä on nyt sote ja Pela molemmat pistetty ikään kuin samalle asteikolle, niin näyttäytyy, että aika samanlainen kehitys molemmissa on ollut vuodesta toiseen. Ja toinen näkökulma tähän on ehkä kuitenkin, että tuo kehityskasvutarve on ollut aika suurta, ja se on varmaan yksi syy tietysti, miksi tällaista isoa uudistusta on lähdetty tekemäänkään. Jos otat sieltä seuraavan kalvon, niin siinä on se perussyykin, minkä takia tuo kasvu on noin suurta. Tässä kuvassa näkyy ikäihmisten yli 75-vuotiaiden määrän kehitys Pirkanmaalla ja sitten heihin liittyvä kustannustason kasvu. Ja tämä on nyt tuotettu niin, että oletetaan, että kustannus per asukas pysyy ennallaan. Eli tämä on pelkästään volyymin henkilömäärän kasvuun liittyvä kasvu. Sitten jos meillä on kustannustekijöihin liittyvää kustannus
painetta, niin se tulee sitten tästä irrallisena. Eli pelkästään se volyymin kasvu tekee jo näin merkittävän muutostarpeen. Tähän me on sitten peilattu meidän kokonaismuutostarvetta, että kun meillä on tiedossa tulevat ainakin niin kuin tämänhetkiset rahoitusraamit, jotka tosiaan kyllä vielä päivittyy, mutta miltä meidän kustannustason kehitys näyttäytyy samalla aikajänteellä, niin tähän on nyt poimittu muutamia tämmöisiä isompia tekijöitä, jotka tulee vaikuttaa meidän kustannusrakenteeseen, ja käyn ne lyhyesti läpi. Että ensimmäinen on henkilöstökulujen kasvu, mikä liittyy siis ihan normaaliin, ei volyymikasvuun, vaan palkkaratkaisuuden vaikutuksia. Nythän on aika hankala kierros juuri parhaillaan käynnissä, ja sen takia sillä on varmaan vaikutuksia tuohon vuoteen 2023, ja se on vähän isompi euromäärä siinä kuin noin muut. Voi olla, että se on vähän varovasti tähän otettu, tähän tämänhetkiseen tilanteeseen peilaten. Seuraavalla rivillä on palkkojen harmonisointiin liittyvät vaikutukset. Sekin on vielä mysteeri, että paljonko se on, tai onko sillä yhtymäpintoja tuohon äskeiseen asioihin, työmarkkinaratkaisuihin kokonaisuudessaan. Me on käytetty tässä noin 4% arvio. Ja jaettu se 3 vuodelle, niin se tarkoittaa kuitenkin noin 40 miljoonan pysyvää kasvua meille. Inflaatio, vaikutus inflaatio laukkaa tällä hetkellä niin isosti, että tämä ei varmaan riitä, tämä 1,5%, mikä meillä on ollut pohjalla. Tästä rupeakin näkyy, että melkein jokaisen riviin sanon, että on vähän varovainen arvio. Seuraava riittyy noihin investointitarpeisiin, mitä äsken esitin, kun ne muuttuu investointien loputtua käyttötalouteen poistojen kautta, niin ne tuo tuommoista lisäkustannuserää. ICT-hän liittyy myös paljon. Mehän saatiin ei ihan sitä, mitä on toivottu tähän ICT-muutoksiin hyvinvointialueelle siirryttäessä, mutta sinne liittyy myös sitä, mitä me ei saatu. Esimerkiksi jos me halutaan parantaa digitalisaatio ja viedä sitä enemmän, niin meidän pitää luultavasti panostaa siihen hyvinvointialueen omistakin rahoista, että se valtion muutosrahoitus ei kata niitä. Tai samalla tavalla, jos se muutosrahoitus kattaakin sen nyt tehtävän järjestelmämuutoksen, niin se ei kata siihen liittyviä tulevia jatkuvan palvelun kustannuksia. Sitten palvelutarpeen kasvu, joka liittyy tässä siis pelkästään niihin volyymeihin, mitä äsken näytin, keikkuu tuolla 30 miljoonassa per vuosi. Hoitajamitoitus, jota on osittain otettu käyttöön jo nyt, mutta ajatellaan, että sinne on 23, se näkyy vielä kustannusten kasvuna, koska niitä on otettu käyttöön, osin otetaan kesken tätä vuotta tai ei välttämättä saada rekrytoitua sinne ketään, että se voi niin kuin ikään kuin näkyä pikkasen viiveellä. Muita komponentteja, mitä olen nostanut esiin, mutta missä on vielä kysymysmerkki, niin on esimerkiksi hoitoonpääsyaikojen lyhentäminen. Jos siihen tehdään jotain merkittäviä muutoksia, se vaatinee varmaan jonkinnäköistä resurssointia. Koronan hoitovelka, mitä se on iso kysymysmerkki ylipäätään, että miten se lähtee tästä etenemään. Tai sitten mitä asiakasmaksutasoihin tulevat muutokset, tai meillä mahdollisesti harmonisointiin tarkoittaa meidän taloudelle. Nämä vähän alakanttiin lasketut muutokset tekee kaikki yhteensä 113 miljoonaa jo vuodelle 2023 siihen meidän peruskustannustasoon. Tämä on nyt tietysti päivän selvä, mä toin tässä kustannuksia vaan esille, mutta vastapuolella, kun näin paljon on näitä kustannustekijöitä lisää, niin sittenhän se vaatisi jonkinnäköistä vastapainoa, jotain tuottavuustavoitteita tai jotain toimia, jolla tätä kasvukulmaa saadaan leikattua pienemmäksi. Tässä mä olen pistänyt yhteen tuon äsken näyttämäni kustannustason kasvut ja sitten ne valtion laskelmat rahoituksen muutokset. Ja tuossa näkyy tuommoinen selvä ikään kuin kuoppa, eli tuo sininen käyrä on toi rahoituskehitys, niin se menee tuossa varsinkin alkuvuosina selkeästi alempana kuin tuo äsken varovaisilla arvioilla laskettu kulukehitys. Ja ehkä tuosta oikeanpuoleisesta kuvasta näkyy vielä paremmin, mitä se kuoppa tarkoittaa. Se ei ole prosentteina ehkä hirveän suunta, pyörii tuossa 2% tai vähän ylikin, mutta sitten kun lähdetään miettimään, mitä se tarkoittaa kumulatiivisesti, niin jos se on monta vuotta alle tuon meidän rahoitukseen, niin se on kumulatiivisesti tuolla 27 jo, puhutaan 270 miljoonasta, joka jollain pitäisi tässä matkan varrella kattaa. Sitten tässä on oikeastaan vielä semmoisia
akilleen kantapäitä tai piileviä kustannuksia, joita tuo äskeinen laskelma ei huomioinut. Äskeinen laskelma huomioi, että meidän siirtyvät kustannukset olisi täsmällisesti oikein niissä rahoituslaskelmapohjissa. Mutta nythän meillä on tämmöisiä ikään kuin välillisiä kustannustekijöitä, kuten hallintoon liittyviä tukipalveluja, demokratiakustannukset. Usein tuolla yleiskustannuksissa on niin kuin vakuutusten ja tämän tyyppisiä kustannuksia, niin onko ne täysmääräisesti kunnissa jyvitetty palveluluokille, eli näille sote-palveluluokille tai Pelan palveluluokille, jotka on tämän siirtyvän kustannuksen pohjan. Nyt kun me on käyty näitä kunnittain läpi, niin ei ne ehkä ihan täydellisesti sinne sisälle, jolloin ne puuttuu sitten nämä osuudet sieltä tulevasta rahoituspohjasta. Nämä on tietysti pieniä osuuksia, mutta jos ne kertaantuu kaikkien kuntien kannalta, niin kyllä niistäkin merkittävä euromäärä tulee. Toinen ongelma liittyy tuohon rahoituspohjaan, eli kun se lasketaan tilinpäätös 21 ja talousarvio 22 tiedosta, niin toinen vuosi näistä on talousarviotieto, niin meillä on usein niin kuin tässä kuntataloudessa tilanteita, että nuo talousarviot on jonkin verran tavoitteellisia, tai ehkä tällainen talousihmisen näkökulmasta voisi käyttää kirosanaa alibudjetoitujakin jossain tapauksissa, niin tämän on tarkoitus kuvastaa niitä, eli meillä esimerkiksi Pirkanmaalla tuohon otettu viime vuonna kuntien tekemät talousarvion muutokset sote-budjetteihin, niitä oli yhteensä 47,7 miljoonaa euroa, noin 2,6% siitä koko soten osuudesta. Jos ajattelee, että ne puuttuu siitä rahoituspohjasta, niin se on aika merkittävä siivu. Samantyyppinen tulos tuli, kun kansallisesti katsottiin näitä laskelmia niin, että kun siellä oli aikaisemmin 21 talousarvio, niin siihen päivitettiin 21 tilinpäätöstieto, eli oikeasti toteutuneet, niin se kasvoi noin 600 miljoonalla, eli 2,8% koko maan tasolla. Ja nyt edelleen siis, kun me lähdetään hyvinvointialueelle, niin se perustuu talousarvio 22 lukuihin. Lisäksi tuo keskiarvolaskenta, kun se on 21 ja 22 luvut, niin se aiheuttaa pieniä vajauksia siinä, että jos vaikka äsken puhuin hoitajamitoituksesta, jos se on tullut vasta 22 tai asiakasmaksuihin liittyvät muutokset, niin silloin siinä 21 pohjaluvuissa ne ei vielä näy. Sitten eteenpäin, en tiedä vienkö liikaa aikaa, meneekö hitaasti, kommentoi sitten, jos näin on. Mutta tässä on ehkä investoinneista muutama lyhyt slaidi. Ja tässä ehkä oleellista, mitä haluan tuoda esiin, on tämä investointien valtion ohjaus, joka on ehkä muutosta nykymaailmaan aika paljon ja korostuu tässä uudessa hyvinvointialueen mallissa. Ja tässä on tietysti taustalla se, että kun me investoidaan, niin ne kääntyy sitten tietysti hiljalleen käyttömenoiksi poistojen kautta, ja koska valtio rahoittaa meitä niin, ja vastaa siitä meidän rahoituksesta, niin haluaa olla ottamassa kantaa myös siihen meidän investointeihin, jotka vaikuttaa niihin tuleviin rahoituksiin. Ja tätä varten hyvinvointialueet laatii investointisuunnitelman, joka on seuraavaa tilikautta seuraaville 4 kaudelle normaalisyklissä, eli se on hyvin niin kuin ennakoiva ja paljon eteenpäin. Se on normaalia meidän talousarviosykliä niin kuin vuotta edellä. Nyt kun me eletään ensimmäistä kierrosta, niin näin ei vielä ole, että viime vuonna me ei ole vielä tällaista hyväksytetty, vaan tämä menee vasta 1.10. sitten vuodet 2023-2026. Ja näille investoinneille me saadaan sitten hyväksyntä sieltä ministeriöistä, jos se menee meidän lainanottovaltuuden sisään. Tämän lainanottovaltuuden ne taas määrittää meidän niin kuin taloudellisen tilanteen perusteella, eli ne katsoo, että minkälainen laskennallinen kyky meillä lyhentää ja maksaa meidän lainat. Ja tämä on nyt aika hyvin verrattavissa niin kuin yksityisiin yrityksiin tai vaikka yksityisiin ihmisiin, että jos mä haluan ostaa uuden talon ja mä menen pankkiin neuvottelemaan lainaa, niin ne huomioi taustalle, että mikä mun niin kuin taloudellinen tilanne on, paljonko on tuloja ja paljonko on menoja, ja sitten ne huomioi vielä, että paljonko mulla on vanhoja lainoja ennestään, ja miettii, että näin paljon tolle voi antaa uutta lainaa, niin tässä on ihan sama logiikka, että tässä kohtaa se ei ole vain pankki, vaan se on valtioneuvosto, joka miettii, että mikä se hyvinvointialueen
niin kuin kyky selviytyä niistä nykyisistä ja tulevista lainoistaan on. Tässä tätä prosessia oikeastaan lyhyesti muutama nosto tästä. Eli ensimmäinen investointisuunnitelma, jonka pitäisi osua tähän meidän saamaan lainanottovaltuuteen, joka me saadaan nyt tänä keväänä, niin meidän pitää palauttaa se tuonne ministeriölle 1.10. Ja tämä sisältää paitsi hyvinvointialueen omat investoinnit, niin se sisältää myös koko konsernin, eli kaikkien konserniyhtiöiden investoinnit. Tässä se avainsana on konserni, eli muiden osakkuusyhtiöiden investointeja se ei tarvitse sisältää, mutta konsernin kyllä, konserniyhtiöiden eli tytäryhtiöiden myös. Ja samalla tämän pitää sisällyttää myös muut niin kuin varsinaiset investoinnit, eli jos meillä päätetäänkin tehdä muut pitkävaikutteiset menot, eli jos me päätetäänkin vaikka rakentaa leasingillä joku rakennus tai hankkia joku iso hankinta muuten leasingillä, niin se pitää tuoda tähän investointisuunnitelmaan ihan yhtä lailla esiin. Eli se harkitaan sen kokonaisuuden mukana, vaikka siihen ei sitä varsinaista lainaa tarvittaisikaan. Tässä, en tiedä onko vähän pienellä, mutta tästä näkyy nyt se kokonaiskuva, mihin äsken viittasin, sillä 830 miljoonalla, että paljonko on kuntien meidän viime syksynä keräämät investointisuunnitelmat kunnista ja sairaanhoitopiiristä yhteensä. Näin jakaantuu eri osa-alueille ja tuosta näkyy myös tuo PSHP, pelastuslaitos ja kunnat yhteensä osiot. Nämä täsmentyy nyt, että me kerätään nämä tiedot uudestaan nyt tässä meidän talousarvioprosessin aikana, nyt kevään ja kesän aikana, ja luvut varmaan täsmentyy. Näissä ehkä voi näkyä jonkin verran, näkyy tietysti toi ylivoimaisesti isoimpana täällä toi sairaanhoitopiiri, ja siellä jo kertaalleen valtuustossa hyväksyttykin investointiohjelma. Sitten talousarvion valmistelusta vielä muutama sana. Tässä näkyy tämmöinen ihan yleisluontoinen kello, missä vaiheessa me tehdään tai meiltä oletetaan mitäkin. Täältä ehkä oleellisia talouteen liittyviä nostoja nyt ensimmäisenä on toi tänään teillekin hyväksyttäväksi tuleva, kunnilta tuleva omaisuuden siirto, joka tietysti luo semmoisen pohjan, että me nähdään minkälaista omaisuutta meillä hyvinvointialueella on, minkälaiseksi meidän tase rupeaa siellä muodostumaan. Ja meillä on tällä hetkellä tietoa, mä näytin äsken sitä 2 miljardia sitä rahoituspohjaa, mutta huhtikuussa meille tulee seuraavat laskelmat valtion taholta, johon päivitetään 22 talousarviotiedot uusiksi ja sitten päivitetään niitä palvelutarvemuutoksia. Ja myös tuo lainanottovaltuus tulee tässä, niin kuin sanoin, tässä todennäköisesti toukokuussa. Tuo vuokra-asetus on myös oleellinen hyvinvointialueen kannalta, että tuleeko hyvinvointialueen vuokrattavaksi jääviin tiloihin, minkä kokoiset vuokrat. Sitten rahoituslaskelma päivittyy seuraavaksi kesällä, kun 21 tilinpäätöstiedot on kaikki kunnat toimittanut valtiokonttorille, niin sieltä nähdään palveluluokittain, että mitä ne tilinpäätöstiedot oli, ja ne päivitetään tuohon rahoituspohjaan. Sitten on vielä kolmas rahoituspäivitys vasta syksyllä, joka sitten liittyy noihin valtion talousarviopäätöksiin. Eli hyvin paljon tämä tulee vielä tässä matkan varrella, tämä meidän rahoituselämää. Tässä meidän sisäinen suunnitteluprosessi tuolla alhaalla näkyy noin samat asiat, mitä äsken näytin oikeastaan noista niin kuin meille tulevista muutostiedoista. Ja tuolla ylhäällä näkyy meidän niin kuin pohja niin kuin suunnitelma, että miten me tätä vietäisiin eteenpäin. Ja oikeastaan tämä on alkanut sille, että me on nyt muodostettu ne organisaatiorakenteet tulevat sekä myös tilikartat, että meillä on joku pohja, jolle me lähdetään tekemään suunnittelua. Ja sitten seuraavaksi me lähdetään käynnistämään tätä ohjeen ja raaminjaon ja järjestämispainopisteiden ja tavoitteiden ikään kuin pohjaa, jota me tuodaan sitten teille keskusteluun tuonne toukokuun alun valtuustoseminaariin, josta saadaan sitten näitä painopistealueita, mitkä on Pirkanmaalla järjestämisen painopistealueet ja miten me huomioidaan ja linkataan ne tähän talousarvion valmisteluun mukaan. Ja tältä pohjalta hallitus tekee, tavoitellaan, että 12.5. kokouksessa on sitten meille ohje, jonka pohjalta talousarvio lähdetään viemään eteenpäin. Ja tuossa kesällä on sitten
oikeastaan tämmöistä sisäistä valmistelua, mitä me käydään kuntien kanssa tai luovuttavien tahojen kanssa ja sitten myös sisäisesti hyvinvointialueella. Se on haasteellinen kohta siitä, että meiltä puuttuu vielä kuitenkin näitä sisäisiä toimijoita, esimerkiksi palvelulinjojen johtajia tässä vaiheessa. Ja toivottavasti, kun saadaan heitä mukaan, niin saadaan sitä keskustelua vietyä eteenpäin. Sitten kun me saadaan nämä tiedot kasattua yhteen, niin sitten tuodaan taas sitä ikään kuin talousarvioehdotuksena seminaariin käsiteltäväksi. Ja toivotaan, että siellä olisi jonkinnäköistä niin kuin niiden aikaisemmin tehtyjen järjestämistavoitteiden osalta, niin tehtäisiin sitten ne viimeisimmät järjestämisratkaisut ja niiden rahojen kohdennukset ja painopisteet, mihin niitä laitetaan ja minkälaisia tavoitteita me asetetaan yksiköille. Ja sen jälkeen tämäkin on ehkä vielä kysymysmerkki, että missä kaikissa jaostoissa tai elimissä tämän pitää tässä matkan varrella käydä ennen kuin tämä menee hallitukseen ja valtuustoon. Meillä aikaisemmin oli ajatus, että olisi saatu tämä jo ehkä marraskuussa teille valtuustoon, mutta se ei taida olla mahdollista, koska se investoinnit tulee hyväksytyksi vasta marras-joulukuun vaihteessa, ja se pitää tietysti sisältyä tähän meidän talousarvioonkin, niin se menee varmasti väkisinkin joulukuulle. Vielä yksi slaidi tässä oikeastaan sanallisesti tästä meidän talousarviohahmottelusta, miten me lähdetään tätä viemään. Aika paljon näitä tulikin noista järjestämistavoitteista, jotka on ikään kuin niitä painopistealueita, ja sen jälkeen ehkä tuo sitova taso. Ajatus on, että meillä palvelulinjat on sitovia tasoja, eli siellä on sote-puolella 4 palvelulinjaa ja sitten se Pelan palvelulinja, ja sen sisällä käydään ikään kuin prosessia prosessin sisällä, eli siellä voi sitten myös tämä palvelulinja itsessään vähän tarkastella niitä painopistealueita, että miten siellä sitä rahaa käytetään, mutta sitovana tasona se palvelulinja on semmoinen ikään kuin ylätason ohjauselementti. Ja samalla tavalla sitten kuitenkin se talousarvio tietysti tehdään alemmalle tasolle ja vastuualueelle. Mutta ehkä muita on aika paljon tässä sanonutkin, että tärkeää on se, että me tehdään tätä yhteistyössä nykytoimijoiden kuntien ja sairaanhoitopiirin kanssa, koska siellä on ne nykyiset eurot, me kerätään niitä sieltä ja sitten me asetetaan ne ikään kuin uuteen asentoon sen näköiseksi, kun se tuleva hyvinvointialueen organisaatio on. Ja lopullinen tasapainotus tehdään sitten syksyllä. Mutta kiitoksia, tässä oli tiedoksi tämänhetkistä talousvalmistelua ja miltä luvut tällä hetkellä ja prosessit näyttää. Kiitoksia. No niin, kiitoksia paljon Mikko Hannolalle, ja ennen kuin poistut tästä näin, niin täällä ilmeisesti ei lähdetä käymään tästä asiasta laajaa keskustelua. Tässä nämä on tiedoksi merkittäviä asioita, mutta täällä ilmeisesti oli pari tarkentavaa kysymystä, niin otetaan ne tähän näin, niin jos saadaan heti niihin vielä vastaukset, niin meidän täytyy luoda varmaan käytäntö tähän näin, että käydäänkö me näissä tiedoksi merkittävissä asioissa keskusteluja. Meillä on varmaan vähän erilaisia käytäntöjä. Esimerkiksi Tampereella on käytäntö näitä tiedoksi merkittävistä asioista. Ei käydä valtuustossa keskustelua, mutta kun me ei ole tällaisista pelisäännöistä täällä sovittu, niin otetaan nyt pyydetyt puheenvuorot tähän näin, jos on kysymyksiä. Ensimmäisenä valtuutettu Kunnari, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, ei ole kysymyksiä, mennään eteenpäin. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten valtuutettu Pursiainen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Mä olisin ihan kysynyt sellaista, kun tässä tulikin esille nämä piilevät niin kuin kustannusmahdollisuudet, mitä täällä on, sekä henkilöstön niin kuin palkkakulut, sitten energiaan, mihinkä se menee, se tulee vaikuttamaan erinäköisiin hintoihin, ja sitten on vielä tämä henkilöstömitoitus. Ja nyt sitten, kun eri kunnat on tehnyt kilpailutuksia eri palveluista, ja niistä nyt sitten ei välttämättä ole sitä tietoa, kuinka hyvin nämä asiat on huomioitu niissä kilpailutuksissa, niin kuinka Pirkanmaan hyvinvointialue on tehnyt vertailua siitä, että kuinka nämä on huomioitu, jotta se talousarvio sitten olisi mahdollisimman hyvä, ja kuinka paljon tehdään vertailua versus muut hyvinvointialueet. Kiitos. Kiitoksia. Nyt ei ole enempää puheenvuoropyyntöjä, otetaan vastaukset tähän. Ole hyvä. Joo, kiitos. Hyvä kysymys oli. Ja tietysti tässä on varmaan montakin elementtiä. Eli yksi on se siirtyvät sopimukset, joissa paljon näitä hankintoja varmasti on ja miten ne on siellä määritelty. Eli me
nyt tässä saadaan se sopimusnippu vastaan ikään kuin tämän päivän päätöksillä, ja meillähän on tarkoitus käydä ne läpi ja itse asiassa kontaktoida jokainen sopimusosapuoli huhtikuun loppuun mennessä. Ja sit siellä tulee juuri paljon näitä asioita, meillä saattaa olla saman kumppaninkin kanssa monelta kunnalta siirtyvä sopimus, että miten niistä sitten harmonisoidaan se sopimus, joita hyvinvointialueella noudatetaan. Ja en nyt osaa siihen sisällöllisesti ottaa kantaa, että miten siinä päädytään. Tietysti me haetaan optimaalista ratkaisua meidän kannalta ja varmaan sitten sopimus toinen osapuoli hakee ikään kuin heidän kannaltaan. Hyvinvointialueiden välillä pyritään tekemään vertailua aika paljon. Että nyt meillä on niin kuin talouden osalta vaikka aika kiinteä tämmöinen valmisteluverkosto, missä me ikään kuin vuorotellen vaikka esitetään näitä yksi alustaa asiaa ja muut kommentoi sitä ja päästään vertailemaan. Ja yksi siihen liittyvä elementti on tietysti nämä kansallisetkin vertailut, esimerkiksi niin kuin THL tulee tekemään vertailua hyvinvointialueiden välillä. Mutta hyvä esille nostettu asia, ja varmasti siinä on kyllä vielä tosi paljon työtä. Kiitoksia paljon. Ja sitten mennään eteenpäin näissä tiedoksi merkittävissä asioissa, ja me eletään kiinnostavia aikoja. Nyt on hyvinvointialueen johtajan hakukierros päällä, ja sen tilanteesta ja hakuprosessista meille kertoo nyt sitten VT-hyvinvointialueen johtaja Jukka Alasentie. Ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät aluevaltuutut, niin kuin varmaan kaikki julkisuudessa lehdistä olette huomanneet, niin saimme 12 hakemusta, ja haastatteluryhmä on käynyt hakemukset läpi ja valinnut 8 näistä ehdokkaista tai hakijoista haastatteluun. Ja tämä haastatteluryhmä koostuu valtuuston ja hallituksen puheenjohtajista, ja sitten minä olen myös siinä mukana. Haastattelut on nyt perjantaina ja lauantaina, jonka jälkeen sitten haastatteluryhmä valitsee tuonne testeihin menijät, ja aikataulutus on niin, että 21. päivä huhtikuuta olisi hallituksessa testien tuloksen esittely niin, että hallituksen kokoukseen kutsutaan kaikkien valtuustoryhmien edustajat mukaan kuulemaan, että mikä on tilanne, ja siitä sitten edetään kohti valtuuston kokousta. Kuitenkin niin, että 27.4. illalla kello 18-20 niin Teamsissa järjestetään valtuutetuille mahdollisuus tavata nämä kärkihakijat siinä vaiheessa, onko 2 vai 3, en osaa sanoa, mutta useampi varmaankin tulee esittäytyä valtuustolle ja mahdollisuus esittää muutama kysymys näille henkilöille ennen varsinaista valtuuston kokousta. Ja sitten tosiaan 2.5. aluevaltuuston kokouksessa olisi tarkoitus tehdä tästä asiasta päätös. Eli tällaisella aika tiukalla, nopealla prosessilla ollaan etenemässä. Tämä voisi lisätä se, että samaan aikaan sitten valmistellaan sen muun ylimmän johdon valintaprosessia niin, että ensiksi hallintosääntöön määritellään heidän tehtävät ja päätösvallat, ja sen jälkeen sitten hallitus perustaa ne virat ja laittaa ne hakuun ja joko sisäiseen tai sitten avoimeen julkiseen hakuun. Siitä on vielä päätökset tekemättä. Mutta tämmöisellä valmistelurytmillä ollaan menossa kohti sitä, että saataisiin hyvinvointialueelle vakituista henkilökuntaa toivottavasti jo ennen kesää mahdollisimman moni töihin. Kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia paljon. Kuuluuko se tästä mikistä tämä? Otetaanpa näin. Joo, kiitoksia paljon. Tämä oli oikein hyvä katsaus. Ennen kuin Jukka karkaa täältä, niin täällä on ainakin yksi kysymys vielä, niin otetaan tähän, jos on, niin valtuutettu Sarvijärvi, olkaa hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitos Jukalle tästä selvityksestä. Saadaan varmaan nuo päivämäärät jossain vaiheessa myös viestillä sitten kaikille osallisille. Mutta kuulkaas, keskustan aluevaltuustoryhmälle olisi käynyt sekin, että hyvinvointialueen johtaja olisi pestattu määräajaksi, kumminkin yli valtuustokauden vaikka 5 vuodeksi. Ja mitenkä, onko tietoa, mitenkä muilla hyvinvointialueilla tämä asia on ratkaistu, että onko määräaikaiset vai vakituisessa pestissä? Ja sitten onko tuntumaan mitenkään muut on ratkaissut sen, että oltaisiin toivottu, että tähän valintaprosessiin osallistuu kaikkien valtuustoryhmien edustajat, nyt vain muutamasta, että olisi ollut toivottavaa, että kaikki olisi päässyt siihen alusta asti mukaan. Ja otetaan tähän vastaus, Jukka, ole hyvä.
Kiitoksia. Semmoista koottua vertailua ei ole tehty, mutta miten satunnaisesti, niin kyllä se menee vähän, että on, jossakin on määräaikaisuuksia ja jossakin on sitten vakituinen hyvinvointialuejohtaja. Pirkanmaalla, kun sitä keskustelua käytiin, niin todettiin, että me kuitenkin lain mukaisesti tehdään joka sen tulevan hyvinvointialuejohtajan kanssa johtajasopimus, jossa sitten on myös se irtisanoutumismenettelyt käsiteltynä, että katsottiin, että määräaikaisuus plus johtajasopimus on jo vähän niin kuin saman asian kahteen kertaan varmistamista, että päädyttiin ratkaisuun, jossa meillä on pysyvä hyvinvointialuejohtaja. Kiitoksia paljon. Ja nyt keskustelu päättyy. Ja ennen kuin päätetään tätä pykälää, niin todetaan myöskin tässä kohtaa, meillä on tapahtunut muutoksia valtuuston kokoonpanossa. Valtuutettu Järvinen on poistunut kokouksesta ja tilalle saapuu varavaltuutettu Gran. Ja otetaan tähän vielä ääni ja kuvanäyte. Hän tulee paikalle. No niin, hienoa. Tervetuloa. Sitten ei tarvitse erillistä näytettä. Me toivotamme tervetulleeksi tänne. Näin. Ja kirjataan tämä ylös tähän pykälään ja nyt merkitään sitten nämä asiat tiedoksi ja siirrytään varsinaisiin kokousasioihin. Ja pykälä 24, aluevaalilautakunnan vaali toimikaudeksi 22-25. Ja saatteko avattua sieltä tämän kohdan, niin pystytään pyytämään puheenvuoroja. Joo. Hyvä hetki verrytellä istumalihaksia sillä välin, kun odotetaan täältä. No niin, ja nyt pääsee tuolta varaamaan puheenvuoroa. Ja valtuutettu Kostiainen, olkaa hyvä. Voinko mä puhua tästä? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Valtuuston aluevaalilautakuntaan valitaan toimikaudeksi 2022-2025 puheenjohtaja, varapuheenjohtaja, seuraavat jäsenet ja varajäsenet sisääntulojärjestyksessä. Puheenjohtajaksi valitaan Tuula Harkomaa, varapuheenjohtajaksi valitaan Mia-Hannele Vuori, varsinaiset jäsenet Mikko Nurmo, Reijo Kahelin, Maria Lehikoinen, varajäsenet Raija Moilanen, Tapio Kangasniemi, Eveliina Kujanpää, Maija-Sofia Ulmanen, Jussi Haavisto. Pyysin puheenvuoron. Mutta näitä ei tarvitse kannattaa. Vai haluatko erikseen kannattaa, mutta näitä ei tarvitse kannattaa. Riittää. Joo. Joo. Hyvä näin. Joo. Ja nyt ei muita esitettyjä tai pyydettyjä puheenvuoroja, niin keskustelu päättyy. Ja kysyn, että voidaanko valtuutettu Kostiaisen esitys hyväksyä yksimielisesti. Hyväksyttäneen ja ei kuulu soraääniä, niin hyväksytty. Näin. Ja sitten siirrymme pykälään 25 Pirkanmaan hyvinvointialueelle siirtyvien sopimusten ja omaisuuden selvittäminen. Ja esitän, että tämä pykälä käsitellään kahdessa osassa. Ensin käsitellään sairaanhoitopiirin sopimusselvitys ja sen jälkeen kuntia koskeva sopimusselvitys. Hyväksyttäneen tämä käsittelyjärjestys. Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Näin. Ja sittenkö oli niin, että Vuokko Ylinen, olkaa hyvä. Kyllä, tähän sairaanhoitopiirin sopimusten käsittelyn ajaksi jäävään itseni, koska olen tuossa sopimushallinnassa ollut mukana. Kiitoksia. Todetaan tämä, ja että Vuokko poistuu kokoustilasta, niin jatkamme hetken kuluttua tästä. Odotetaan muodollisesti täällä näin nyt. Poissaolijat, silloin jos joudutaan jossain asiassa jääväämään, niin kokousjärjestelmästä sitten poistutaan eri tavoin, mutta salista riittää sillä tavalla, että kävelee täältä kokoustilasta ulos. Näin, no niin, ja nyt keskustelu alkaa. Ja valtuutettu Ivan.
Jaa, tällainen. Joo, lähti kahvikin tonne. No niin, niin eli liitteiden sivutus olisi ollut esimerkiksi kivalla kohdillaan, niin ne olisi niin kuin lukukelpoisia ja sitten, että kaikki fontit olisi ollut tulkittavissa, sekin olisi ollut bonusta. No, sitten siellä on näitä päätösesityksiä, niissä on sellaisia pienen pieniä vivahdeeroja, että sieltä voi tulkita, että jossain on vähän toimitilasoppareissa hiomista ja jossain on sitten jotain muuta hiomista ja sitten niiltä osin, kun lain edellytykset täyttyy, niin ne yleisesti vaan niin kuin hyväksytään. En tiedä, tuleeko ne sitten niin kuin kenenkä hyväksyttävinä nämä sopimukset sitten hyvinvointialueelle sitten, kun nämä liitteet on niin kuin hiottu niin kuin kuntoon. Se olisi kiva kuulla vastauksena. Mutta mitä olisi toivonut, näitä on paljon näitä dokkareita, niin niistä olisi saatu sellaiset graafiset analyysit, että minne ne eurot menee ja minkälaisia palveluita niillä saadaan aikaiseksi. Ja esimerkiksi tällainen niin kuin alustaa vähän sitä pohdintaa, mikä tulee kuitenkin eteen, että mikä tästä erästä on kaikista tarpeellisinta ja tuottavinta ja missä on sitten ehkä tehottomuuksia soppareissa. Se, että niistä olisi ollut pientä tällaista laajennettua analyysiä, olisi sitten auttanut tietenkin vähän niin kuin rakentaa sitä pohjaa ja tietämystä tästä jutusta. Ja sellainen, siis siinä mielessä niin kuin, kyllä näitä hyvällä omalla tunnolla nyt voi niin kuin hyväksyä siinä mielessä, että niitä selvästi on jumpattu ja tieto on tarjolla ja se on strukturoitua. Siinä mielessä näyttää, että työtä on niin kuin tehty ihan massiivisesti siellä taustalla ja sitten me ollaan myös saatu sellaiset analyysit näistä molemmista jutuista, että siinä mielessä ei nyt ole kyse siitä, että olisin niin kuin superhuolissani, paitsi siitä tietenkin niistä yleisistä huomioista, mitä siellä analyysissä oli, että sopimuskanta on erittäin hajanainen ja siellä on erilaisia ehtoja ja osassa soppareita niitä on huomioitu paremmin ja osassa huonommin, että aikalainen sellainen vyyhti sieltä sitten tulee ojottavaksi. Ja näin, ei tässä kai sitten muuta kuin, että luottamushenkilön tehtävä luottaa ja näin poispäin. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia. Luottamushenkilöt luottavat. Kiitoksia. Nyt ei ole enempää puheenvuoroja. Tähän kohtaan niin keskustelu päättyy. Ja koska kaupunginhallituksen ehdotukseen, anteeksi, tämä tulee nyt selkärangasta vanhastaan täällä näin, anteeksi, koska aluehallituksen ehdotukseen sairaanhoitopiirin sopimusesityksestä ei ole tehty muutosehdotusta, niin se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Tässä on vielä opettelemista uusissa sanoissa. En tiedä, tuleeko muille puhuttua meillä välillä väärillä termeillä. Hyvä. Ja seuraavaksi siirrymme sitten tästä näihin kuntien sopimusselvityksiin ja todetaan, että Vuokko tulee takaisin ja ottaa paikkansa täällä edessä. Ja keskustelu alkaa. Ja hetkinen, nyt meillä taitaa olla jo täällä eri kohdassa toi avoinna. Me ollaan vielä pykälässä 25 täällä, mutta ilmeisesti ei. Huikatkaa, jos jollain oli vielä puheenvuoropyyntö tuohon 25. Tämä järjestelmä siirtyy jo 26, mutta ilmeisesti ei ole. Joten todetaan, että ei ole pyydettyjä puheenvuoroja ja keskustelu päättyy. Ja koska aluehallituksen ehdotukseen ei ole tehty muutosehdotusta, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Ja siirrymme pykälään 26 hyvinvointialueen päätös Akaan kaupungin selvityksestä. Ja näissä huomatkaa, että tosiaan aluehallituksessa kunnanhallitusten jäsenet on jääviä, mutta täällä on mahdollisuus, että täällä tarvii jäävätä valtuustossa itsensä ainoastaan, jos asia koskee henkilökohtaisesti, niin tässä voidaan kaikki osallistua sen puolesta. No niin, ja siis ollaan Akaalla, ja esitän, että tämän pykälän kohdalla käydään yleiskeskustelu kaikkien kuntien omaisuusselvitysten, eli pykälien 26-47 osalta. Ja hyväksyttäneen tämä käsittelyjärjestys. Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Näin. Ja myöskin sitten tässä, kun puhutaan muutosesityksistä, ponsiesityksistä, niin keskustelun kuluessa muutos- ja ponsiehdotukset pykäliin 26-47 on tehtävä nyt tämän pykälän 26 käsittelyn aikana. Ja muutos- ja ponsiehdotuksia ei siis toisin sanoen tehdä enää käsiteltäessä pykäliä 27-47. Niiden kohdalla suoritetaan vain mahdolliset äänestykset ja todetaan päätökset. Eli nyt tosiaan tässä kohdassa kaikki keskustelu näistä ja kaikki mahdolliset esitykset.
Hyvä. Ja nyt näillä ohjein keskustelu alkaa. Ja otetaan jos on pientä viivettä, mutta ilmeisesti keskustelu päättyy. Ja koska aluehallituksen ehdotukseen ei ole tehty muutosehdotusta, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Hyvä. Ja todetaan tässä kohtaa jälleen muutoksia valtuuston kokoonpanossa. Valtuutettu Suomelan este on päättynyt ja hän ottaa paikkansa valtuustossa. Ja varavaltuutettu Kajaan poistuu kokouksesta. Ja onko meillä tietoa, että Suomella onko hän tulossa? Hän on linjoilla. Eli otetaan ääni- ja kuvanäyte sitten. Valtuutettu paikalla. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Hyvä. Todetaan nämä muutokset valtuuston kokoonpanossa ja meidän vahvuutemme on edelleen 79. Näin. Ja sitten siirrytään pykälään 27. Hyvinvointialueen päätös Hämeenkyrön kunnan selvityksestä. Ja tässä tosiaan nyt en avaa keskustelua, koska keskustelu käytiin tuolla aikaisemmin, niin mennään ainoastaan näin nämä päätökset. Eli koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Näin. Ja siirrymme pykälään 28. Hyvinvointialueen päätös Ikaalisten kaupungin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätökseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Siirrymme pykälään 28. Hyvinvointialueen päätös Ikaalisten kaupungin selvityksestä. Ja koska tähän ei ole tehty muutosehdotuksia, niin tämä on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrymme pykälään 29. Hyvinvointialueen päätös Juupajoen kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut valtuuston päätökseksi. Ja pykälä 30. Hyvinvointialueen päätös Kangasalan kaupungin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätökseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut valtuuston päätökseksi. Ja pykälä 31. Hyvinvointialueen päätös Kihniön kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosehdotusta, se on tullut valtuuston päätökseksi. 32. Hyvinvointialueen päätös Kuhmoisten kunnan kautta Jämsän kaupungin selvityksestä. Koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 33. Hyvinvointialueen päätös Lempäälän kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut valtuuston päätökseksi. Pykälä 34. Hyvinvointialueen päätös Nokian kaupungin selvityksestä. Koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut hyvinvointialueen valtuuston päätökseksi. Pykälä 35. Hyvinvointialueen päätös Oriveden kaupungin selvityksestä. Koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 36. Hyvinvointialueen päätös Parkanon kaupungin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 37. Hyvinvointialueen päätös Pirkkalan kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 38. Hyvinvointialueen päätös Punkalaitumen kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen ehdotukseen ei ole tehty muutosehdotuksia, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 39. Hyvinvointialueen päätös Pälkäneen kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 40. Eikö niin? Enhän mä nyt hyvännyt jo tässä. Ja mä katsoin, että se näkyy vielä vihreänä toi. Joo, 40. Hyvinvointialueen päätös Ruoveden kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut valtuuston päätökseksi. Pykälä 41. Hyvinvointialueen päätös Sastamalan kaupungin selvityksestä. Koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 42. Hyvinvointialueen päätös Tampereen kaupungin selvityksestä. Koska aluehallituksen päätökseen ei ole tehty muutosehdotusta, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Nyt alkaa mennä kieliä solmuun. Ja pykälä 43. Hyvinvointialueen päätös Urjalan kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Ja pykälä 44.
hyvinvointialueen päätös Valkeakosken kaupungin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 45. Hyvinvointialueen päätös Vesilahden kunnan selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesitystä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Pykälä 46. Hyvinvointialueen päätös Virtain kaupungin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen esitykseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Ja pykälä 46. Hyvinvointialueen päätös Virtain kaupungin selvityksestä. Hetkinen, sanoinko mä sen jo? Ollaan pykälässä 46. 46, joo. Aivan oikein kohta jo. Niin, koska aluehallituksen päätökseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Ja sitten vielä pykälä 47. Hyvinvointialueen päätös Ylöjärven kaupungin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätöksiin ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Ja sitten vielä, joo. Sen jälkeen, kun tuo sairaanhoitopiirin selvitys on paukutettu, niin alasettiin sanoisi muutaman yleisen sanan. Joo. Joo, tehdään näin. Hyvä, kiitoksia. Joo, ja todetaan tässä kohtaa jälleen, että Vuokko Ylinen jäävää itsensä ja poistuu hetkeksi. Niin jälleen pieni mahdollinen jaloittelutauko, jos joku haluaa nousta seisomaan ja pyöritellä hartiaa. Tämä on ollut ripeää päätöksentekoa tänään näissä. No niin, ja sitten vielä todetaan, että Vuokko Ylinen poistui kokoustilasta, niin hyvinvointialueen päätös Pirkanmaan sairaanhoitopiirin selvityksestä. Ja koska aluehallituksen päätösehdotukseen ei ole tehty muutosesityksiä, se on tullut aluevaltuuston päätökseksi. Näin. Ja nyt ennen kuin mennään tuonne näihin seuraavaksi, meillä on listalla valintoja, niin todetaan ensinnäkin, että Vuokko Ylinen ottaa paikkansa jälleen täällä edessä, niin Jukka Alasentie kertoo meille vielä vähän sitten tästä prosessista eteenpäin, niin otetaan tähän tällainen pieni tietokatsausväli. Kiitos puheenjohtaja. Joo, tuli kysymys ja yleensä tästä sopimusten käsittelyn etenemistä tästä eteenpäin. Siis prosessihan meni niin, että laki sanoi, että kuntien pitää helmikuun loppuun mennessä toimittaa nämä selvitykset henkilöstöstä, tiloista, sitoumuksista ja muista taloudellisista asioista. Ja sitten laissa sanottiin, että maaliskuun aikana valtuuston pitää hyväksyä ne selvitykset. Eli valtuusto ei ota kantaa niihin, vaan hyväksyy ne sellaisena, kun kunnat on ne toimittanut. Toki sitä on käyty läpi, sitä sopimusmassaa, ja siellä 24 pykälä, kun se oli, jos on ne yhteenvedot niistä, niitä on tehty tuossa talven aikana koko ajan ja analysoitu ja tehty yleisiä huomioita, mutta mitenkään ei ollut mahdollista käydä 6500 sopimusta kuukaudessa läpi. Ja varsinkin, kun siellä yhteenvedossa todettiin, niin se sopimuksessa, niin me saimme ainoastaan sen sopimuksen ja joitakin liitteitä, mutta sitten pitäisi käydä kuntien kirjanpitoa ja laskuja läpi ja katsoa, että onko se sopimus toteutunut sellaisena, kun on sovittu. Niin tätä työtä ei tietenkään ole voitu tehdä, vaan luotamme siihen, että kunnat on tehnyt työnsä. No kuitenkin kuntien materiaalissa oli vielä täydennettävää, ja sen takia siellä joidenkin kuntien kohdalla päätösponsi oli, että he täydentää sitä aineistoa. Jotkut kunnat ei pystynyt ihan määräajassa edes toimittamaan, ja sinne jäi paljon vielä joidenkin kuntien kohdalla täsmennettävää siitä asiasta. Samalla kun näitä tietoja kerättiin, niin kunnilta pyydettiin, että jos he haluavat neuvotella hyvinvointialueen kanssa joistakin asioista tähän kokonaisuuteen liittyen, niin voivat esittää toiveen. Ja 18 kuntaa esitti toiveen, ja nyt meillä on sitten kalenteroitu kaikkien kuntien kanssa vähintään 2 tunnin neuvottelu näistä tähän kokonaisuuteen liittyvistä asioista. Ne voi olla sopimukseen liittyviä asioita, toimitiloihin liittyviä asioita, niin poispäin. Kaikissa kunnissa käydään myös tekemässä katselmus toimitilojen osalta, käydään läpi ne tilat ihan yksitellen, että mitä tiloja sieltä on siirtymässä ja missä kunnossa ne on, missä käytössä ne on, niin poispäin. Ja kunnilla on aikaa kesäkuun loppuun asti tehdä täydennyksiä tähän selvitykseen, jonka jälkeen sitten vielä katsotaan, että mitä on tullut ja hyväksytään ne selvitykset. Samaan aikaan meillä alkaa neuvottelut kaikkien sopimusosapuolten, eli tarkoittaa niitä yrityksiä ja muita tahoja, joiden kanssa kunnat on näitä 6500 sopimusta tehnyt, niin meidän pitää ensinnäkin huhtikuun aikana ilmoittaa heille, että sopimuskumppani muuttuu. Se on aikamoinen
ruljanssi. Onneksi me saadaan suuri osa hoidettua tuon tietojärjestelmän kautta niin, että ei tarvitse jokaista sopimusta lukea ja katsoa, kuka siellä on, vaan tietojärjestelmä kokoaa niitä ja saadaan sitten jokaiselle osapuolelle, että jos sillä on useamman kunnan kanssa sopimuksia, niin lähtee yksi ilmoitus, että kaikissa näissä sopimuksissa niin kumppani vaihtuu. Sen jälkeen, että sopimuksen alkaa melkoinen säätäminen, niin kuin siellä yhteenvedossa oli kerrottu, niin siellä on paljon päällekkäisiä sopimuksia, samasta asiasta kuntien kanssa sopimuksia, ne on aika hajanaisia, ne on puutteellisia, ja niin kuin todettiin, niin esimerkiksi tämä tietosuoja-asia, joka tässä on tullut viime vuosina voimaan, niin se puuttuu aika monesta sopimuksesta. Eli meillä on valtava työ vielä näiden sopimusten kanssa, ja meillä on kaksi ihmistä tekemässä tätä. Me ollaan kyllä varauduttu ostamaan asianajopalvelua. Sitten iso kokonaisuus, joka on, meillä on nämä kokonaisulkoistussopimukset, eli tuo Ylä-Pirkanmaa Parkanosta Mänttä-Vilppulaan, se alue on sote-palvelunsa ulkoistanut Pihlajalinnalle, ja niiden sopimusten kanssa aletaan neuvottelut sitten tämän toimijan kanssa, että missä siellä mennään. Samoin ICT-sopimuksissa on paljon sitä, että kun näitä ICT-järjestelmiä joudutaan yhtenäistämään, niin samalla sitten täytyy käydä ne kaikki sopimukset läpi ja yhtenäistää siellä ne sopimuspohjat samalla tavalla. Eli aika valtava työ meillä on tässäkin edessä. Kiitos. Kiitoksia paljon. Kyllä. Todellakin tässä ei... Kyllä, tämä oli erinomaisen hyvä katsaus. Kyllä tässä valtavasti työtä riittää, että voimia siihen, mutta tämä on arvokasta, että voidaan käydä kuntien kanssa nämä neuvottelut. Hyvä. Nämä merkitään tässä tiedoksi meille asiakohtien ulkopuolelta. Ja sitten siirrymme pykälään 49 jo. Eli aluevaltuuston strategia- ja tulevaisuusvaliokunnan jäsenten valinta. Ja keskustelu alkaa. Ja pieni hetki, että toi latautuu. Siellä. No niin, täältä tuli valtuutettu Sasi, olkaa hyvä. No niin, nyt kuuluu. Kiitos rouva puheenjohtaja. Puheenvuoroni koskee kaikkia neljää nyt käsittelyssä olevaa valiokunta nimeämistä ja oikeastaan sisältää myös kysymyksen Jukka Alasentielle valmisteluun. Eli nyt tässä näiden valiokuntien osalta, tästähän me käytiin viime valtuustossa hieman keskustelua ja puheenvuoroja, ja nyt tässä ollaan tekemässä nimeämisiä, mutta nyt ilmeisesti kuitenkin perustaminen on tapahtumassa hallintosäännön myöhemmissä vaiheissa. Uskoisin näin, että ehkä hyvä hallintotavan näkökulmasta luontevampi tapa olisi ollut se, että siinä vaiheessa, kun tämä hallintosääntöversio tuodaan tänne aluevaltuustoon, niin siinä vaiheessa olisi ollut luontevaa, että sitten jos tämmöiset valiokunnat halutaan, niin ne oltaisiin siinä vaiheessa perustettu ja myös tehty nimeämiset. No nyt tehdään nimeämisiä. Olen itse kiinnittänyt huomiota siihen, että olen toivonut, että jos lautakuntia tai valiokuntia perustetaan, niin niillä on selkeästi tehtäviä ja päätösvaltaa. Ja varmasti nyt valiokuntien jäseniä ja ennen kaikkea veronmaksajia kiinnostaa se, että näillä valiokunnilla on jotain mielekästä toimintaa, joka palvelee tätä hyvinvointialueen etua. Mä oikeastaan kysyisin Jukka Alasentieltä, että miten tätä nyt prosessia on mietitty näiden valiokuntien osalta eteenpäin. Meillä on myöhemmin tulossa hallintosääntökokonaisuus valtuustoon, eli ollaanko nyt sitten valiokunnille selkeästi määritettävissä tehtäviä ja päätösvaltaa erinäisten asioiden osalta. Eli nyt tätä valiokuntien tulevaisuutta kysyn kaikista neljästä. Haluaako Jukka Alasentie vastata tähän heti? Olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Joo, valiokunnat perustettiin hallintosäännössä. Siellä on maininta, että on neljä valiokuntaa. Jos nyt ihan ulkoa muistan, niin että tavallaan se perustamisasia. Mutta se, että on päätetty, että valiokunnat pääsevät itse vaikuttamaan siihen oman tehtäväkuvansa määrittelyyn, niin sen takia tehdään nimeäminen ja sitten
tämä tarkennettu tehtäväkuvaus tuodaan hallintosääntöön siinä kesäkuun kokouksessa, näin on sovittu edettävän. No, valiokuntamallia on valmisteltu noin 4 vuotta tässä hyvinvointialue tai silloin aikaisemmin maakuntavalmistelun yhteydessä ja hyvin tiiviissä yhteistyössä poliittisen seurantaryhmän tai yhteistyöryhmän kanssa, joka tässä on ollut. Ja se liittyy tähän ajatteluun siitä, että Pirkanmaalla halutaan tehdä nyt jotain vähän uutta. Tehdään siis muutos niin, että joku muuttuu. Nähtiin, että se on tarpeetonta tehdä muutos niin, että mikään ei muutu. Ja tämä poliittisen päätöksenteon kulttuurin muokkaaminen tai uudistaminen liittyy tähän. Ja valiokunnat nähdään siis uutena tapana tarjota poliittisille päätöksentekijöille mahdollisuus osallistua päätösten valmisteluun hyvin aikaisessa vaiheessa. Se ei ole sitä perinteistä jälkikäteistä tai kontrollityyppistä päätöksentekoa, vaan etukäteen perehtymistä, kannan muodostamista, keskustelua niistä asioista. Tätä kun on valmisteltu, niin on saatu poliittisilta päättäjiltä hyvin vahva tuki siihen, että he haluavat tätä kokeilla. Että katsotaan, mihin se johtaa. Uskotaan, että hyvin toimiva valiokuntajärjestelmä, niin se lisää kyllä niin kuin poliittisen päätöksenteon painoarvoa ja vaikuttamismahdollisuuksia, ja sen takia sitä ollaan tekemässä. Valiokunnillähän ei ole tarkoitus antaa mitään varsinaista päätösvaltaa, vaan se on valiokuntatyöskentely on valtuuston sisäistä työskentelyä. Valtuusto järjestäytyy valiokunniksi ja käy sitä kautta tätä valmistelutyötä, ja on päätetty, että sinne voi osallistua varavaltuutetut ja sitten myös tietty määrä ulkopuolisia poliitikkoja niin, että erilaiset muut tavoitteet, kuten alueellinen tasapaino ja tällaiset, saadaan toteutettua. Ja se valiokunnan työskentely tuottaa muistioita niistä asioista, joita valiokunta haluaa käsitellä. Ja tämä on nyt yksi tämän kevään asia, että käydään läpi valiokuntien kanssa siitä, että mitä asioita he haluaa ottaa esille. Siellä on varmaan asioita, jotka tavallaan vuosikellotetaan, että joka vuosi valiokunnat käy lähetekeskustelua esimerkiksi talousarvioon liittyen tai strategiaan liittyen. Mutta sitten siellä on asioita, jotka voi olla, että ne on kerran siellä. Voisin ajatella, että jotakin palveluverkkoon tai palvelun kehittämiseen liittyviä teemoja tai hyvinvointialueen rakenteen kehittämiseen teemoja, niin valiokunta voi useammassakin kokouksessa käydä niitä läpi ja keskustella siitä, että mikä olisi hyvä. Ja se ajatus siitä, että valtuutetut on niitä maakunnan ja Pirkanmaan asukkaiden edustajia, jotka tuovat niitä kansalaisten näkemyksiä palvelujen toimivuudesta ja riittävyydestä ja kehittämisideoita, ja sitä kautta ne tulee tähän valmisteluprosessiin. Että tämä on tosiaan niin uudenlainen tapa toimia, ja myös valmistelussa todettiin, että jos se sitten ei toimi, niin meidän on helppo palata tai siirtyä esimerkiksi lautakuntamalliin, jos katsotaan, että sen tyyppistä päätöksentekoa tarvitaan. Tässä valmisteluvaiheessahan me analysoitiin se ja todettiin, että todennäköisesti Pirkanmaan kokoisellakin alueella niin sitten hallitus pystyisi tekemään ne päätökset, jotka vaaditaan, mutta sen arvioinnin aika on varmaan sitten valtuustokauden loppupuolella, kun ollaan menossa vaaleja kohti ja seuraava valtuusto, niin arvioidaan, että onko valiokuntamalli täyttänyt niitä odotuksia, joita siihen on asetettu. Kiitos. Kiitoksia. Ja seuraavaksi valtuutettu Kostiainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, esitän, että valtuuston strategia- ja tulevaisuusvaliokuntaan valitaan toimikaudeksi 2022-2025 seuraavat jäsenet ja heille henkilökohtaiset varajäsenet. Iida Leino, varajäsen Minna Okker. Aleksi Jäntti, varajäsen Sebastian Lohja. Piila Paalanen, varajäsen Kirsi Parhankangas. Heikki Lyytinen, varajäsen Timo Döbert. Petri Rajala, varajäsen Arttu Vuori. Riina Aspila, varajäsen Soili Uotila-Välimäki. Taru Tolvanen, varajäsen Mikko Lehtonen. Kirsi Vaittinen, varajäsen Jaana Männikkö. Riitta Ollila, varajäsen Tuula Vallius. Jani Kivelä, varajäsen Jonne Nurmi. Ilkka Jerppe, varajäsen Jaana Vastamäki. Mauri Heiska, varajäsen Maria Asunta. Veikko Vallin, varajäsen Auri Saarelainen. Leena Saarela, varajäsen Milka Hanhela. Satu Kosola, varajäsen Katja Kotalampi. Julia Sangervo, varajäsen Eveliina Asikainen. Erik Lydén, varajäsen Juhana Suoniemi. Petra Schulzestainen, varajäsen Harri Penttilä. Jouni Neste, varajäsen Henna Paliin. Riitta Kuismanen, varajäsen Heidi Auvinen. Maija-Sofia Ulmanen,
varajäsen Kimmo Holma. Jäsenistä puheenjohtajaksi valitaan Iida Leino, jäsenistä ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Taru Tolvanen, jäsenistä toiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Mauri Heiska. Kiitoksia paljon ja keskustelu päättyy. Ja voidaanko valtuutettu Kostiaisen ehdotus hyväksyä yksimielisesti? Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Näin, ja samalla tuli myöskin huomaatte siellä, että tähän asiakohtaan olikin merkittynä jo päätösehdotukseksi tämä valiokunnan nimi, eli strategia- ja tulevaisuusvaliokunta, niin se tuli tällä samalla lujankolauksella hyväksyttyä. Seuraavissa pykälissä, jos sitten voi pyytää, niin niissä päätetään myöskin valiokuntien nimet, niin jos niihin saa myöskin sitten samalla esityksen, niin voidaan hyväksyä ne sitten samalla kertaa. Hyvä. Menemme eteenpäin pykälään 50 aluevaltuuston hyvinvointi- ja kokonaisturvallisuusvaliokunnan jäsenten valinta ja keskustelu alkaa. Ja valtuutettu Kostiainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Esitän, että valtuuston hyvinvointi- ja kokonaisturvallisuusvaliokuntaan valitaan toimikaudeksi 2022-2025 seuraavat jäsenet ja heille henkilökohtaiset varajäsenet. Jukka Trestbäck, varajäsen Matti Joki, Mira Anttila, varajäsen Janita Puomila, Anne-Mari Jussila, varajäsen Kati Tähtinen, Johanna Peltonen, varajäsen Virva Läärä, Iikka Jäntti, varajäsen Erja Pentti, Marko Kivi, varajäsen Jukka Alamäki, Roope Lehto, varajäsen Mahmud Mashal, Kirsi Kaivonen, varajäsen Aino Rantamäki, Karita Ojala, varajäsen Arre Nord, Esa Järvenpää, varajäsen Janne Saari, Hanna-Maria Kraan, varajäsen Eeva Viljanen, Veijo Niemi, varajäsen Marika Puolimatka, Arto Grönruus, varajäsen Janne Mäkinen, Mikko Aaltonen, varajäsen Teija Hautanen, Mirka Lööf, varajäsen Anneli Lehtonen, Satu Hintikka, varajäsen Marcel Mathier, Tiina Veslin, varajäsen Stina Lahikainen, Linda Lähdenniemi, varajäsen Terhi Alaketuri, Ville Tirkkonen, varajäsen Marko Olander, Sari Tanus, varajäsen Jaakko Ikonen, Karoliina Kähönen, varajäsen Jessica Wilkreen. Jäsenistä puheenjohtajaksi valitaan Roope Lehto, jäsenistä ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Jukka Trestbäck, jäsenistä toiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Linda Lähdenniemi. Kiitoksia. Ja nyt oikeastaan tähän jatkoksi voisin sitten kysyä vielä, että tätä ehdottaa, että hyvinvointi- ja kokonaisuusturvallisuusvaliokunta voitaisiin yksimielisesti, tai anteeksi, tämä vaatii muuten kannatuksen, että ehdotan vielä, että se voitaisiin hyväksyä nyt valiokunnan nimeksi. Ymmärsin, että ryhmät olivat näin sopineet, niin jos joku voi tätä kannattaa, niin voidaan sitten kysyä sen osalta myöskin. Joo, ja valtuutettu Loukaskorpi tuolta pyysi myöskin puheenvuoron täältä salista, huutelivat valtuutetut Aleksovski ja Loukaskorpi kannatuspuheenvuorot. Nyt kirjataan ne tähän näin. Ja nyt keskustelu päättyy. Ja kysyn ensin, että voidaanko valtuutettu Kostiaisen ehdotus näistä nimistä hyväksyä yksimielisesti. Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Ja voidaanko tämä valiokunnan nimi hyväksyä yksimielisesti. Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Näin. Ja sitten siirrymme pykälään 51. Aluevaltuuston paljon palveluita käyttävien asiakkaiden valiokunnan jäsenten valinta. Ja keskustelu alkaa. Hetki vaan, no niin, nyt voi pyytää puheenvuoroja. Ja valtuutettu Kostiainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin esitän, että tämän valiokunnan nimi päätetään myöhemmin. Valtuuston paljon palveluita käyttävien asiakkaiden valiokuntaan valitaan toimikaudeksi 2022-2025 seuraavat jäsenet ja heille henkilökohtaiset varajäsenet. Mauri Jussila, varajäsen Olli-Pekka Mehtonen. Karita Jäppinen, varajäsen Ulla Konkarikoski. Manta Tolvanen, varajäsen Sirkka Madekivi. Anitta Korpio, varajäsen Taru Kaaja. Matti Höyssä, varajäsen Mikael Rinnetmäki. Jari Haapaniemi, varajäsen Pauliina Suvanto. Markku Virkamäki, varajäsen Hannu Järvinen. Tarja Jokinen, varajäsen Lotta Reito. Anne Liimola, varajäsen Inna Rokosa. Jenni Jokinen, varajäsen Kristiina Kantola. Maarit Lepistö, varajäsen Pasi Turkia. Janne Ojala, varajäsen Anne Rikassaari. Janne Prihti, varajäsen Johanna Kuisla. Kukka Kunnari, varajäsen Minna Malkamäki. Mervi Veijola, varajäsen Eleonora Mäkinen.
Anna Moilanen, varajäsen Minna Törnävä. Henri Backman, varajäsen Tiina Veslin. Minna Sarvijärvi, varajäsen Reijo Laitinen. Arto Lampinen, varajäsen Sari Hassi. Sirpa Pursiainen, varajäsen Aila Laaksonen. Jorma Jussila, varajäsen Marika Ranto. Jäsenistä puheenjohtajaksi valitaan Markku Virkamäki. Jäsenistä ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Mauri Jussila. Jäsenistä toiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Kukka Kunnari. Kiitoksia. Ja tuleeko vielä kannatus tälle valiokunnan nimelle? Tulee. Eli valtuutettu Aleksoski kannattaa. Ja valtuutettu Loukaskorpi, olkaa hyvä. Joo, siellä oli kannatus. Joo. Vielä tiedustelen, että varmaankin työnimenä voidaan käyttää tätä valiokunnan nimeä siihen asti, että uusi valiokunta. Kiitoksia, tämä oli lakimieheltä erittäin hyvä huomio, ettei nimetöntä valiokuntaa. Niin työnimenä tämä ja niin lopullinen nimi. Eli näin, että jos se voidaan kirjata näin, että esitys oli, että lopullinen nimi ratkaistaan myöhemmin, niin hienoa. Hienoa. No niin nyt mennään sitten äänestykseen, tai oikeastaan kysyn, että voidaanko ensinnäkin valtuutettu Kostiaisen ehdotus nimistä hyväksyä yksimielisesti. Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Näin, ja sitten ehdotus lopullisesta nimestä, että se hyväksytään myöhemmin tai päätetään myöhemmin, niin ilmeisesti sekin voidaan hyväksyä yksimielisesti. Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Näin. Ja sitten siirrymme pykälään 52, aluevaltuuston vähän palveluita käyttävien asiakkaiden valiokunnan jäsenten valinta, ja keskustelu alkaa. Ja valtuutettu Kostiainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin esitän, että valiokunnan pysyvä nimi päätetään myöhemmin. Ja esitän, että valtuuston vähän palveluita käyttävien asiakkaiden valiokuntaa valitaan toimikaudeksi 2022-2025 seuraavat jäsenet ja heille henkilökohtaiset varajäsenet. Kaija Holli, varajäsen Anne Sällylä. Satu Friiman-Mahkonen, varajäsen Johanna Ahvenvaara. Pertti Salminen, varajäsen Tapani Tienari. Sirja Kaartinen, varajäsen Taru Kaaja. Arttu Rintanen, varajäsen Matti Ollila. Jaakko Leinonen, varajäsen Peter Perttula. Tarja Kallio, varajäsen Anja Suento. Pirkko Ranki, varajäsen Paula Rinki. Reetta Holopainen, varajäsen Marja Vakkala. Jussi-Pekka Ahonen, varajäsen Jyri Keränen. Aino Nokelainen, varajäsen Kati Hattunen. Matti Heinämäki, varajäsen Jani Saikkonen. Tero Ahlqvist, varajäsen Sari Henriksson. Aatu Korhonen, varajäsen Pentti Paananen. Miila Halonen-Saari, varajäsen Hannu Tiainen. Perttu Jussila, varajäsen Tytti Artkoski. Ella Näsi, varajäsen Anita Huhtala. Heidi Tanhua, varajäsen Mari Markkanen. Matti Äijö, varajäsen Erkki Lehtomäki. Pia Nurmela, varajäsen Sirpa Ilkka-Ahola. Pirjo Raunio, varajäsen Niina Alanen. Jäsenistä puheenjohtajaksi valitaan Kaija Holli. Jäsenistä ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Tarja Kallio. Jäsenistä toiseksi varapuheenjohtajaksi valitaan Perttu Jussila. Kiitoksia. Ja saako vielä jälleen taas kannatuksen tälle valiokunnan nimiehdotukselle? Otanko sieltä valtuutettu Loukaskorpi? Olkaa hyvä. Johtaja, kannatan, että nimi päätetään myöhemmin. Kiitoksia. Ja keskustelu päättyy. Ja voidaanko valtuutettu Kostiaisen ehdotus nimistä hyväksyä yksimielisesti? Hyväksyttäneen ja hyväksytty. Ja voidaanko valtuutettu Kostiaisen ehdotus valiokunnan lopullisen nimen päättämisestä, jota valtuutettu Loukaskorpi on kannattanut, niin hyväksyä yksimielisesti? Kyllä voidaan, ja näin tehdään. Hienoa. Hyvät ystävät, me ollaan meidän asialistan viimeisessä kohdassa. Tämä oli reipas valtuusto. Eli siirrymme pykälään 53, kokouksessa jätetyt valtuustoaloitteet. Ja pyytäkää vaan sieltä puheenvuorot. Ja tosiaan ajatuksena on se, että riittää, että luette sen aloitteen nimen. Eli ei tarvitse koko tätä valtuustoaloitetta
lukea vaan ainoastaan sen nimi, että ei käydä tässä kohtaa muuta keskustelua vielä näistä aloitteista. Niistä käydään keskustelu sitten, kun ne tuodaan tänne varsinaiseen käsittelyyn. Eli lukekaa valtuustoaloitteen otsikko ja pyytäkää puheenvuoro täältä sitä varten. Ja keskustelu alkaa ja ensimmäisenä valtuutettu Sangerma, olkaa hyvä. Kiitos. Vihreä valtuustoryhmä jättää valtuustoaloitteen mielenterveyspalveluiden kokonaisuudistuksesta. Kiitoksia. Ja sitten valtuutettu Kaivonen, olkaa hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Jätän valtuustoaloitteen ikäihmisten perhehoidon edistämisestä Pirkanmaalla. Ja tämän aloitteen on allekirjoittanut myös 15 muuta valtuutettua. Kiitos kaikille. Ja sitten valtuutettu Holma, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, keskustan valtuustoryhmä jättää valtuustoaloitteen kuntoutuksen aseman vahvistamisesta Pirkanmaan hyvinvointialueella. Kiitoksia. Ja sitten valtuutettu Kuismanen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kristillisdemokraatit jättävät valtuustoaloitteen pysyvien hoito- ja palvelusuhteiden kehittämisestä Pirkanmaan hyvinvointialueella. Kiitoksia. Ja sitten tiedustelen vielä, tässä oli sellainen tieto, ja valtuutettu Nurminen tiedusteli sitä, että onko tarpeen vielä, hän jätti viime kokouksen lopussa valtuustoaloitteen, mutta silloin tällaista kohtaa ei erikseen ollut, niin kuulemma on hyvä, jos teillä on mahdollisuus lukea ääneen se otsikko tässä, niin se tulee kirjattua tätä kautta. Joo, kiitos puheenjohtaja. Laitoinkin viestin siitä. Eli jätin viime kokouksessa valtuustoaloitteen omaishoidon kriteerien ja palkkioiden yhdistämisenä tavoitteena Pirkanmaasta omaishoitajan ystävällisen hyvinvointialue. Kiitos. Pahoittelut, pätkiikö tämä hieman? Kuulitteko tässä? Kiitoksia. Samalla hei tiedustelen. Kiitoksia kaikille aloitteen jättäjille. Vielä tiedustelen valtuutettu Kaivoselta, että onko hän jättänyt päivitetyn aloitteen, että täällä on toimitettuna ainoastaan sellainen, missä ei ole enempää allekirjoituksia. Joo, puheenjohtaja, laitoinkin tosiaan sihteeristelyssä sen aloitetekstiin ja mainitsin siinä, että kokouksen päätteeksi toimitaan nyt sitten tämä lopullisen, missä on nämä allekirjoitukset. Eli tosiaan alkuperäinen varsinainen aloite on toimitettu ja nyt tulee sitten allekirjoitusten kerran. Hienoa, kiitoksia. Tämä tulee sitten rekisteröityä oikein. Tämä oli lähinnä tällainen tekninen varmistus ja merkitään vastaanotetuiksi nämä aloitteet. Ja hyvät ystävät, nyt kaikki asiat meidän esityslistaltamme on käsitelty ja tuolla on kaunis keväinen päivä ulkona. Oikein mukavaa keväistä iltaa sekä kuulijoille että kaikille valtuutetuille täällä ja virkahenkilöille. Kiitokset hyvästä kokouksen valmistelusta, kiitoksia sujuvasta kokouksen kulusta ja todetaan, että kokous on päättynyt. Kiitos. Kiitos.